Eduskuntavaalien myötä EU on ollut ihmisten huulilla enemmän kuin pitkiin aikoihin. Kriittisestä sävystä huolimatta myös EU-aktiivit ovat lisääntyneestä keskustelusta hyvillään. Itsekin tässä vaalien aikana monien ihmisten kanssa jutellut. Yleisviesti, mikä mulla on ollut sitten antaa heille, näille, jotka on niin kuin kyseenalaista, esimerkiksi, että mitä hyötyä meillä EU-sta, onko sitä mitään hyötyä, niin on, yleisviesti on se, että mietitään oikeasti, että minkä takia me ollaan siellä Euroopan unionissa, mitkä on ne lähtökohdat meillä. Että sehän on itse ainakin näkisin, että semmoinen hyvin pitkälti arvovalinta, että me halutaan olla niin sanotusti tässä läntisessä talousjärjestelmässä ja myös läntisessä arvojärjestelmässä. Että tänään EU-liput liehuivat Euroopan ja Eurooppa-päivän kunniaksi. Teemapäivän historia juontaa juurensa jo 50-luvulle. Eli 9. päivä toukokuuta 1950 Ranskan ulkoministeri Robert Schuman piti tämmöisen lehdistötilaisuuden, missä hän niin kuin kertoi tämmöistä Euroopan integraatioajatuksesta, niin kuin, että valtiot voisivat liittoutua yhdessä ja sieltä niin kuin lähti tämä idea EU-hun. Joten sitten 80-luvun lopulla päätettiin, että aina 9. päivä toukokuuta sitten juhlitaan tätä EU-ta. Että vähän semmoinen niin kuin EU:n syntymäpäivä voisi ajatella. Eurooppa-tietous kelpasi tänään ohikulkijoille Joensuun kävelykadullakin. Ylipäätään kysyntää Eurooppa-tiedolle on ollut vaalien myötä entistä enemmän. Sinä työskentelet tuon Eurooppa-tiedotuksen parissa. Minkälaista tietoa suomalaiset Euroopasta kaipaavat? Eli käydään hakemaan ihan monenlaista tietoa, eli ihan perustietoa Euroopan unionista, tai nykyään tosiaan nämä EU-asiat on aika tämmöisiä noussut esille mediassa ja muutenkin, eli esimerkiksi talousasioista on tullut kysymyksiä. Ja sitten nuoret käy hakemaan paljon tietoa, miten lähtisi töihin tai opiskelemaan Eurooppaan, tai sitten jos tekevät jotain koulutehtäviä, niin niistäkin sitten kysellään. EU:n kuulumista arkeen ei aina tule edes ajatelleeksi. No, esimerkiksi, no tietysti voisi itselle tulla ensimmäisenä mieleen nämä eurorahat, joita käytetään päivittäin tietysti, eli eurokolikko sitten kulkee kädessä päivittäin, mutta esimerkiksi matkapuhelinlaskut tai maksut on pienemmät EU-alueella, eli aikaisemminhan eri maissa saattoi olla erilaisia maksuja, nyt ne on niin kuin yhtenäistetty, että ei voi mitään älyttömiä laskuja tulla. Ja matkustamisessa se varmaan näkyy, eli nyt vaikka lähettäisiin tuosta Via Balticaa tuonne Eurooppaan päin menemään, niin ei tarvitse joka rajalla ihan pysähtyä, että rajat on sillä tavalla avoinna. EU-aktiivi haluaa Suomen kuuluvan EU:hun esimerkiksi siksi, että suuria globaaleja haasteita, kuten ilmastonmuutosta ja talouskriisejä, on parempi ratkoa ylikansallisesta suuresta tahosta käsin. EU:hun kuulumista ei kuitenkaan pidä pitää itsestäänselvyytenä. Hyvä on välillä aina kysyä, että minkä takia ollaan Euroopan unionissa, ja niin kuin itsellekin perustella se, että kyllä mä itsekin sitä aina mietin ja ainakin tällä hetkellä tulen aina siihen lopputulokseen, että meillä on hyvä olla tässä unionissa mukana.